Ja me toivotaan hyvää syntymäpäivää Justin Bieber. Tänään on 1.3. Justin Bieber täyttää 17 vuotta. Sitä juhlistaakseen Nintendo on järjestänyt täällä YK-klubilla 3DS-julkkarit. Täällä Helsingissä tällä kertaa. Oltiin siis myös pelaajan 100-numeroa bileissä täällä. Tarjolla tällainen melko avoin iltama kaikille. Pääsee kokeilemaan 3DS pari-kolme viikkoa ennen julkaisua. Jarkko, mikä fiilis? Paljon itkoa se vaatii, mutta kyllä me vippe jollain. I'm the motherfucking VIP. Heillä on oma alue tuo. Niin onkin. Siellä on niinku me. Ja ketä muita? Se selviää vielä tän illan aikana. Onko ne Iltalehden pullistelijakaverit? Tai hymy. Mennään Iltalehden. Halo kolmonen on viime vuoden paras leffa. Eikö? No siis tota ammattitaitoa se olikin. Ei siinä. Hei, 3DS. Katsotaan mitä mieltä jengi on. Ja pidetään hauska ilta. No 9 asti. Tiistai ilta 9 asti. Moro. Nopeat ensifiilikset 3DS:stä. Parempi kuin oletin. Mitä sä odotit? No ehkä hiukkasen epätarkempaa näyttöä. Mut se verkki se 3D. No jää, ehkä en tiedä. Hei, sinä täysin tuntematon ihminen, ketä en ole enää tavannut missään. Ensimmäinen fiilis 3DS:stä. Niin sitten on itse asiassa ensimmäistä kertaa tosiaankin pelaan tätä näin. Valitettavasti en ole päässyt aikaisemmin testaamaan vielä, mutta tosi hyvältä näyttää. Et siis yllättävän, vaikka mä en niin kuin normitelkkarin kanssa välitäkään 3D-efektistä, niin kyllä tässä se on kuitenkin aika vaivaten jotenkin silmille. Elikkä nyt on julkaisut itselleissä aika paljon tämmöisiä uudelleen julkaisuja pelkästään. Mitä sä odotat niinku, ootat sä, että tälle tulee jonkinlaisia klassikoita, vai onko tämä tämmöistä uudelleen lämmittelyä nyt, että tämä 3DS? No siis suurena Nintendo 64-fanina, niin ei haittaa, että sille tulee Ocarina of Time ja sitten Star Foxia ja sitten Pilot Wings. No Pilot Wingsin uutta versiota on kyllä odoteltu, että jätti GameCubein ja Wiinkin välistä, että Pilot Wings on kyllä odoteltu, että siinä mielessä täysin uusi peli. Ei, mulla on ihan sama mitä tulee. Siis kyllä nyt julkaisupelien suhteen, niin kyllä siellä ehkä pikkasen enemmän olisi saanut jotain uutta, olla joku niinku ihan oikea killeräppi, mutta lämmittelyllä mennään tästä näin ja silloin hyvä aloittaa kyllä mun mielestä. Mutta koska se on Nintendo, sen on pakko olla hyvää. Ei voi olla huono. Rehellinen mielipide 3DS:stä. Kyllä se vähän vakuuttaa tässä näin, että mielenkiinnolla odotetaan kun julkaistaan, että kaikki on aika vakuuttavaa. Eiks ketään dissaa 3DS:ää? Kaikki tuntuu tykkäävän. Mitä mieltä sä oot? Tää on ihan hauska. Ei? Mitä mieltä sä oot? Ihan loistava. Vittu, kaikki on maksettu tänne sisälle. Onks täällä ketään niinku kuoloteta persoonaa paikalla? Ai hei! No hei, mikä fiilis 3DS:stä? Siis älyttömän hyvät ruuat. Joo. Ja viini maistuu oikein hyvälle. Joo. Mitäs joku pelikonekki täällä oli, niin mitä sä siitä olet? Mä vähän häiritsee se 3D. Mä heti ensimmäiseksi kysyin, että saaks tän jotenkin 2D:lle. Mulla meni vähän sille silmät sekaisin. Ehkä se on tottumiskysymys. Koska me ollaan harvinaisen tylsiä. Tämä on itse asiassa tämä aihe on meillä aika tuttu täällä, niin me voidaan paneutua ruokaan tällä kertaa. Joo, tämä ruoka on yhtä yleinen kuin vessakatsaukset. Mm-hmm, näin on, kyllä. Ruoka ja paskuminen kuuluu aina gamerin juttuihin. Eli tämä on niin tällainen alkuilta, tämä on vasta sitä finger food matskua täällä. Että, se, mitä me ollaan tässä maistettu, niin me voidaan kertoa. Eli aloitetaan tästä kasvisvaihtoehdosta. Joo. Eli tällainen, mikä tämä on? Tällainen murukeksi, jossa on päällä jotain creme fraiche, tai kulma mansikkaa tässä päällä. Joo. Katsotaan. Kermainen. Mansikkainen. Lievästi. Tosi paljon kermaa. Keksi ei maistu, mansikka ei maistu. Kermaa. Ihan oikein kasvissyöjät, niin on tollanen. Niin just. Onks mä ite lopetin jo aikana. Otan tää perunasetti. Eli tää on niinku perunan päälle laittu smegma. Ja sit siinä on, mä en tiedä, onks noin granaattia mennä siemeniä vai miten noin, mutta
tää on ruokasi vaihtoehto, koska se on perunaa. Tässä on hyviä hiilareita. Näin. Saat anteeksi. Ja sitten viinahissillä alas. Toimii. Tota... Vähän kirpakka toi, kun purasee tota... Vähän kiva. Granaatti. No periaatteessa joo. Mun siis niinku kyllä tää on hyvä. Mä ajattelin sillä niinku keitetty kylmä peruna. Ei ehkä, mutta toimii. Paistettu peruna. Mikä vaan nyt onka. No sitten, okei, tää on ihan selvä. Mä oon maistanut näitä varmaan jo 10 ja... Tää on jotain paahtopaistia. Siinä on tota piparjuurta tällaisen valkosipulileivän päällä. Tää on taivaallista. Mä en oo maistanut, katsotaan onko mä samaa mieltä. Tämä on väkevä, mutta hyvä. Tämä on se piparjuuri. Joo. Toimii. Kyllä nää on ehkä nähtää näin, kun nälkä kuvetaan tarvittamukselle näitä. Suosti mulla vippeissä. Niin. Meillä on varmaan vippuruot vielä. Joo. Tai sitten näin. Mennään katsomaan, siellä on 3D ja saa hänet strippiin sätetys. Trippausta 3D:nä. Mennään katsomaan. Yes. Yes. Siinä oli ruokakatsaus. Ihan crazy. Ihan crazy. Ihan crazyä vippileitä. Eli vähän aikaa kun vinguttiin, niin hei, jengi huomasi, että hei, mehän ollaan FIP-FIP-FL. Ja kyllä, se tarkoittaa sitä, että me ollaan täällä parhaissa bileissä. Kaikki tärkeät ihmiset on täällä. Tää on VIP-alue, tänne ei pääse kuka tahansa. Eipä niin? Joo. Ja meidän kuva voi näyttää vähän yleiskuva, mikä tunnelma täällä on yleensäkin. Oh yeah! Koko nokka! Nyt äkkiä puuteroimaan nenää! Töötit ranteeseen! Koska niin vippi-alueella tehdään. Niin tehdään. Tai sitten voitais oikeastaan lukea vaan pelaajalehtä. Niin, koska se on tää vippi-alue niin. Kunnettu. Elikkä tota... Pelaaja, jossa kannessa yllättäen 3DS. Tota, muutama semmonen juttu Amsterdamin reissulta. Mikin ei totta varmaan olla ihan noin lähellä mua. Ja en mä tiedä, onko tällä vippi-alueella niinku mitään muuta vastaavaa ihmeellistä. Mä oon vanha, mä oon silloin rauhallisessa paikassa. Ja mehän ei ole ainoa media, paikalla myös Soffa TV. Nyt vittu. Yllättävän yhteneväisiä mielipiteitä on tässä olevan haastattelujen perusteella. Voidaanko tästä päätellä, että 3DS tulee olemaan hitti? Ehkä se voi olla. On se Japanissa myynyt yli 400 000 kappaletta tähän päivään mennessä. Mutta niille kelpaa mikä tahansa, myös kakkaporno. Elikkä hei, no, loppuvielpien drinkkivertailu. Eli täällähän kuuluu tähän drinkkihässäkkään kuuluu, että niin sai valita itselleen joko Donkey Kong tai Mario drinkin. Mulla on punainen drinkki, yllättäen se on Mario drinkki ja se maistuu karpalo vodkalle. Rainella on Donkey Kong drinkki, joka on tumma drinkki, joka on siis jallukola. Niin. Eli näin Nintendo mainostaa 3DS. Okei, me ruvetaan jatkaa ja mennään hurjaa VIP-launchiin takas vähän vilvottelemaan puisevia jäseniä. Sulle varmaan on muuta sanottua. Hyvää syntymäpäivää Justin Bieber. Nintendo kiittää sinua, me kiitämme sinua. Sitten toi keep it real. Jallu on vitu hyvää. No niin. 3DS-sättelemisiin.